ei sittenkään mennä seuraava maailmaan, kun me löydettiin jättikokoinen jellyfishi. En mä tiedä, onko se. Se, no, se on... kyllä näyttää medusalta. Se on medusa. Menin sen tänne kuvun sisäpuolelle, uin. Se on joku tosi vaikea. Mikä on Sharkman der... Depser? Sharkman Shaman on täällä. Ainakin mulle lukee, että täällä jossain on. Mutta... Wow man, tää on aika hito outo! Jep, mä oon täällä veden pinnalla niinku nyt tällä hetkellä. Mä olen täällä sisältä täällä pinnalla. Sisällä pinnalla, niin minäkin. Missä noin sit on? Pitääks tästä heittää itsensä pommin kanssa sisällä? Joo, nää on käytäviä, näihin me liilat. Okei. Okay. Tuolla aika paljon odottaa tyypit mua. Mä heitäisin kannu ton mortariin. Lol. Ja myös mun nimeä. Täällä on joku bossi. Täällä on se Depser. Okay. Ui, kes tätä? Kauhean räjähtely vaan. Mulla freesailee tää peli. Mikä se bossi oli? Ei se ollutkaan se. Mä luulin, että se oli se yksi, mikä siinä oli, mutta ei se ollut. Hei, legendaari kama! Siisti. Apua, mä kuolen. Täällä on bossi. Tietenkin pisti legendaari kamaan. Mä tuun hakkaa sun kanssa bossiin, jos sä tarvit apua, et tarvi. Mortari! Kuolio, ei että! Hei jee, boksi! Mä oon niin pitkä kasannut bokseikaan. Niitä saa tosi harvoin vissiin. Siinä on vissiin pistänyt aika paljon harvemmaksi, että ne olis joo, arvokkaampi. No, se on ihan niin, ja se on ihan hyvä, että ne on pistänyt, koska se oli aika ärsyttävät, niin tuli koko ajan. Sitten tuli jotain paska. Nyt niistä tulee paska, mut harvemmin. Niin. Kato, kun nopeasti toi ampuu toi kanuna jo. Vähän päivittynyt. Siis jääks ne päivitykset päälle vai? En mä tiedä. Vai onko se vasta, että kun sä tapat tyyppejä, niin se... Ehkä se on niinku sen pelikerran aikana. Kato, kun se huutaa hehehehe, niin silloin se menee mun mielestä paremmaksi. Niin meneekin. Niin. Ja sit tietenkin se menee varmaan paremmaksi sekin takia, kun sulla on korkeampi levy. Varmaan. Niin. Hei, me saa taas tommosen loota. Ihme loota on, niin. Sieltä tuli hitto luu. Minä olen oikea onnen Pekka! Olen onnen poika. Eikö niin minikin? Pitäisikö tässä mennä alaspäin tätä keskikohtaa? Maybe. Tässä vois mennä tänne sivummalle, katso. Missä toi pääbossi mukaan on? Tippuu. Freesaileepa oikeesti, ei hitto! Mitkä freesit ja 20 fps? Jotain ne oli. Mä en tiedä mikä se on. Päivitimme pelin lagivammaksi. Mitä hitto, tää dungeon on ihan rikki. Hei, täällä on portaali. Missä? Täällä sivulla. Missä? Täällä sivulla allu. Sivulla lallu. Miten sinne alhaan menet? No niin. Mä tiedä, kun mä ajan sekaisin, kun tää on ei. Bossi! Mortari aika ja kanun aika. Kukaan mitään Present Pirettia tarvii, kun tää on niin OP. Yeah! Nyt seuraavaan maailmaan. Yes. Täällä ei ole merta, mutta näytämme maa kravuille, miten... Taistellaan! ...saa turpaansa, eikö mitään? Ja näytetään maa kravuille, miten... Merirosvo saa turpaansa, mutta sitten mä pistin toi ihme kanuun, enkä saanut.